mä esittelen itse tekemään autot ja on niinku rakennettu vaan vanhoista vauvarattaista. Mä löysin ne tuolta jostain tuolta videovarasta. Ja täällä on siis edessä rekisteri. Sen numero on 123 VLJ ja lukee ihan selvästi Fiimi ja tähti. Mutta ei ihan oikealta näytä kyllä. Mutta niin. Ja sitten täällä näette varmaan vauvarattaan renkaat. Sitten tästä me ollaan vaan sahattu. Tästä me ollaan siis... Nyt meni vähän ajatukset mielestä. Niin, tästä me ollaan sahattu irti rautasahalla se yläosa, missä se on se istuimessa. Sitten me ollaan kiinnitetty, purattu täältä niinku, täältä reiät ja sitten laitettu ruuvi siitä kiinni, että saadaan nämä tämmöiset laudat tähän kiinni. Sitten laitettiin niinku 2 tälleen vaan riviin. Sitten laitettiin tää kuormalauhan tähän päälle. Sitten kiinnitettiin joku tämmönen pieni rimanpätkä tähän, joka sitten auttaa vähän tässä, ettei tää heilu niin paljon. Sitten sen jälkeen asennettiin tää istuin. Laitettiin tämmönen pieni tuki, joka haisee. Sitten tuli kompostista. Sitten tässä on jo joku takaspoileri. Nyt kovin kiinnostava. Sitten tässä on ehkä kiinnostavia hienoja asioita. Jarru. Ja sitten tässä on se vähän samalla vaihdeketta. Mutta tää jarru siis vaan pysäyttää ton yhden renkaan, kun vetää sen. Ja kohta me näytetään tuossa meidän kadulla pätkä, kun niin Emil työntää mua ja sitten niin, miten tää kulkee. You